Taas kerran keli on mitä mahtavin. Tänään on tosiaan mahtava keli lähteä ripustamaan linnunpönttöjä tuonne pihalle puihin. Ja tänään mä oon saanut uuden linnunpöntön Tuomakselta lahjana, joka on tässä mulla käsissäni tällä hetkellä. Mennään siihen ihan kohta tarkemmin vielä. Mutta nyt tosiaan on hyvä aika ripustaa linnunpönttöjä tuonne puihin, koska kevät alkaa tosiaan tulla tuolla ja linnut rupee miettii sitä pesintää ihan toden teolla. Rupee kuuluu ihan semmoisia keväisiä lauluja tuolla. Ja nämä pöntöthän on hyvä ripustaa jo hyvissä ajoin tuonne puihin, koska linnut saa näistä talvella suojaa ja ne voi myös jo varailla näitä omia pesäkolojaan, että hei, täältä löytyy meikäläisen kolonen tästä. Ja ne sitten pääsee näihin pesimään heti, kun siihen tarjoutuu mahdollisuus. Ja tosiaan tää on aivan tämmönen niin sanotusti perinteinen linnunpönttö pienellä lentoaukolla. Katsotaan kesän aikaan, että kukas tänne sitten mahtaa pesiäkään, jos kukaan. Mutta toivotaan, että Kirjo, Sieppo tai Tiane löytäisi tästä oman pesäpaikkansa. Ja kuvaillaan sitten vähän kyseisen linnun elämää siinä kesän aikana. Mutta tästä linnunpöntöstä löytyy muutamia todella mielenkiintoisia yksityiskohtia, jotka haluan tässä videolla teille näyttää. Eli tämä on valmistettu vanerista. Tämä on todella kevyt pönttö, mikä on tosi iso etu. Siinä on raakalautaa tämä etuosa, etuseinä, just sen vuoksi, että tämä on karheeta ja linnunpoikaset sitten pääsee helpommin niillä kynsillään kiipeämään tänne ylöspäin. Ja sitten täältä löytyy tämä lentoaukon suoja, eli tikat ja muut ei pääse sitten tätä nakuttelee isommaksi ja pääse syömään poikasia. Ja tosiaan tämä aukko on pyöristetty sillä tavalla, että lintu ei tähän voi vahingoittaa itseänsä. Itse asiassa tämä on sillä tavalla tehty tämä suojan, peltisuojan reikä, että se on pikkasen isompi kuin tämä itse lentoaukko. Eli tätä voi ihan huoletta vaikka näin sormilla pyöritellä, niin ei varmasti tule haavaa eikä mitään. Todella hyvä tämmöinen lisä pönttöihin. Ja sitten tästä löytyy saranallinen katto. Tällä tapaa, mikä on todella hyvä, koska linnunpöntöthän pitää päästä aina puhdistamaan sen jälkeen, kun sinne on pesitty. Eli täällä saattaa olla semmoinen melko paksukin kerros linnun pesämateriaalia. Ja se tosiaan on hyvä sit aina puhdistaa. Ja tästä löytyy tämmönen pieni kiva yksityiskohta, eli siellä on tämmönen lukko, jota mä vähän itse asiassa tuun kiristää tässä myöhemmin. Eli nytten tätä kattoa ei saa niin kuin auki, eli me saadaan tällä stopattua tää katon aukeaminen. Sitä pitää pikkasen niin kuin kiristää tavallaan tätä vielä, että se ei ihan näin paljon pääse aukeaa. Mutta sitten oravat ja muut ei pääse katon kauttakaan sitten sisälle. Ja tää on todella helppo puhistaa ja ei tosiaan tarvii särkeä mitään, ei tarvii pohjaa irrottaa tai mitään muutakaan. Sitten täällä takaa löytyy tämmönen rauta, mikä estää tämän linnunpöntön suoran yhteyden puurunkoon, mikä lisää tämän käyttöikää todella paljon, koska tämä takaseinä ei ole puuta vasten ja sitä kautta pääse kostumaan. Eli tämä on kyllä todella hieno lisä näissä Tuomaksen pöntöissä. Sen lisäksi täältä löytyy sitten nämä ihan kiintysrenksulat tältä reunoista, millä saadaan sitten kiinni nätisti. Ja tosiaan vuosiluku 22, eli nyt nähdään minä vuonna tämä linnunpönttö on laitettu tuonne puuhun esimerkiksi paikalleen. Mikä on tosi kiva lisä, koska pystyy sitten seuraamaan tavallaan, että minä vuonna esimerkiksi tämä pönttö on sinne laitettu. Ja itselläkin kun löytyy siis useita pönttöjä tästä pihapiiristä, niin on helpompi seurata tavallaan eri pönttejä sitten myöskin tämän vuosiluvun avulla. Joo, ei siinä. Tosiaan mä laitan tuohon ylös linkin siihen Tuomaksen videoon, missä hän rakentelee näitä kyseisiä pönttejä. Todella hyviä peruspönttöjä, joissa on muutamia semmoisia pieniä yksityiskohtia, mitkä lisää todella paljon ensinnäkin tätä käyttöikää, mutta sitten myös sitä käytettävyyttä. Todella iso peukku näistä. Ja kiitoksia Tuomakselle tietenkin linnunpöntöstä. Niin ja totta kai muista jättää alle kommenttia, että onko sulla linnunpönttöjä pihapiirissä ja minkälaisia lintuja niissä on pesinyt. Olisi siisti kuulla. Siinäpä on nyt linnunpönttö paikallaan. Tosiaan Tuomas antoi mukaan tämmösen ketjun tähän, millä sai helposti sen noihin renksuihin kiinni. Ja
Tässä tosiaan voi nyt huomata sen, että tää pönttö on vähän viistosti tässä, eli vesi tippuu poispäin täältä lentoaukosta. Tää lentoaukko ei ole suoraan niin kuin taivasta kohti, että kun vettä sataa, niin sieltä pääsisi vesi valumaan tuonne pöntön sisälle. Ja täällä myös näkyy nyt, miten tää jää irti täältä puurungosta, tää pönttö. Toin tosiaan sen pöntön tähän koivikkoon sen vuoksi, että tässä liikkuu todella paljon tiasia. Voitte varmaan kuullakin tuolta taustalta niiden ääntelyt. Ja sitten tässä on myös kirjosieppoja joka kesä ollut. Meillä on tässä useampia pönttöjä. Ja tää on sen verran lähellä tuota taloa, että mä pääsen tässä nyt aina kuvaa nätisti ton pöntön. Elikkä sitten kun sinne se asukas saadaan, niin päästään aina seuraalle sen pesinnän etenemistä. Tosiaan siinä pöntössä tällä hetkellä on käytössä se ketju nyt kiinnityksen. Ja jos aiotte kotona käyttää esimerkiksi rautalankaa tai jotain ketjua, niin muistakaa käydä tarkastaa se joka vuosi silleen, että se ei pääse kasvaa sinne puun sisään. Sen vuoksi esimerkiksi naru on ihan hyvä, koska se sitten katkeaa, kun se puu kasvaa isommaksi. Ylipäätään linnunpönttiä pitäisi joka vuosi muistaa käydä huoltamassa, kuten tyhjentää just ne vanhat pesät sieltä ja näin edespäin, niin pidetään sillä tapaa sitten huolta myöskin siitä, että se pesiminen onnistuu niissä helpommin ja niissä ei leviä tauteja ja näin edespäin. Nyt on pönttö puussa, eli homma on hoidettu. Jotenkin ihan jännittää, että kuka siellä tulee oikein sitten ehkä pesimään. Todennäköisesti kirjosieppo, mut katsotaan. Katsotaan meneekö veikkaus oikeeseen. Mä veikkaan kirjosieppo. Mut eihän se välttämättä ole. Kyllä se on mahdollista, että siellä joku muukin lintu pesii, mutta hyvin vahva veikkaus kirjosieppolle. Mutta tosiaan tälle vuotta mulla on myös tavoitteena tehdä paljon lisää noita pönttöjä. Esimerkiksi pöllöille. Ja itseasiassa mun kaveri otti mun yhteyttä, että hei, pidettäisikö pienet semmoset pönttötalkoot, et tehtäis noit pöllönpönttöjä pari päivää ja käytäis asettelee tonne puihin. Ja tottakaihan mä innostuin sit ajatuksesta ihan hirveesti, että hei, tottakai mä haluan lähteä messiin tähän juttuun, että haluan saada niinku itekin niitä pöllönpönttöjä tuonne lisää ja mahdollisesti sitten ensi keväänä päästä jännittää, että tulisiko sinne jotain pöllöjä pesimään. Tos muutama viikko sitten vein yhden pöllönpöntön tuohon lähimetsään. Ja se on toi helmipöllönpönttö. Olen itse tehnyt sen joskus 2008-2010, jotain niitä vuosia. Kirjoitin silloin sitä blogia vielä. Ja sinne blogiin aina päivittelin, että tuliko sinne tänä keväänä ketään asumaan ja näin edespäin. Ja vielä siellä ei ole ollut pöllöä asumassa. Siellä on ollut esimerkiksi oravat pitänyt suojaa ja pienemmät linnut käynyt siellä ja näin edespäin. Siellä oli jopa semmoinen pieni patja, jotain tavaraa kannettu. Todennäköisesti oravat siellä touhunneet, niin. Mutta toivotaan, että ehkä ensi keväänä sitten. Siitä oli katto vähän nimittäin halki siitä pöntöstä, mun piti korjata se ja tosiaan nyt vähän myöhään jouduin sen tuonne viemään, niin saa nähdä tosiaan, että olisiko sillä sitten ensi keväänä jotain. Ja sitten jos niitä pönttöjä saadaan tuonne lisää siinä pönttötalkoitten aikana, niin sitten mahdollisesti voidaan jopa nähdä lapinpöllöä tai ehkä viirupöllöä tai jotain muutakin lajia pesimässä sitten hyvällä tuurilla. Tällä alueella nimittäin on nyt liikkunut viirupöllöä, lapinpöllöä, helmipöllöä, varpuspöllöä ainakin. Ja ne on niinku ihan semmoisia niinku satavarmaa tietoa olevia lajeja. Ja mikä on tosi hienoa, koska on paljon erilaisia pöllölajeja. Ja jokainen niistä tietenkin tarvitsee omalaiset pönttönsä, jonka vuoksi pitää vähän nähdä vaivaa siihen, että saadaan esimerkiksi lapinpöllölle semmoinen iso lava. Niin jäädään jännittää sitä ja olisihan se hienoa päästä seuraalle sitten vähän lähemmin myöskin pöllön elämää, että se olisi todella huikea. Ja muistakaa aina, kun asetatte noita pönttöjä ja siellä olevia pesijöitä sitten pitää kunnioittaa. Että älkää menkö niinku häiritse sitä pesintää, koska se pesintä voi sen vuoksi esimerkiksi epäonnistua ja nämä eläimet käyttää ihan turhaan hirveästi niinku energiansa siihen pesinnän yrittämiseen, niin muistakaa aina se kunnioitus tuota luonnoneläintä kohtaan, että ette mene niitä häiritsee, vaikka miten niin kun tekisi mieli mennä lähelle vähän hypistelee. Tosiaan pönttöjen rakentaminen, niiden tuonne ympäristöön vieminen ja totta kai niiden seurailu on tosi hyvä tapa aloittaa lintuharrastus, sillä me tarjotaan silleen niitä pesintämahdollisuuksia niille linnuille ja samalla päästään itse sitten seuraamaan niiden lintujen elämää, niitä erilaisia lajeja. Ja kannattaakin ottaa selvää, että minkälaista lajistoa siinä sun
kotiympäristössä elää ja tehdä nimenomaan pönttöjä niitä varten, koska noi linnunpöntöt on hieman erilaisia eri lajeilla. Esimerkiksi se lentoaukon koko voi vaihella, mistä se lintu lentää sisään sinne pönttöön. Ja samaten myös jopa se koko pöntön niin kuin ulkomuoto. Et esimerkiksi Lapin pöllöllä on semmoinen iso lava, mihin se voi tehdä pesänsä. Ja sitten esimerkiksi vaikka puukiipiällä on täysin erilainen pönttö kuin vaikka tuommoinen perus sinitiäisen tai kirjosiepon pönttö. Itsellä ei sille ole mitään tavoitteita, että joku tietty lintulaji pitäisi sinänsä tulla. Että totta kai toi pöllö olisi hieno, toi helmipöllö saa pesimään, mutta mulla ei oikeastaan tälle vuotta vielä ole se semmoinen niin kohdejuttu. Et ehkä ensi keväälle sitten, kun ollaan saatu ne pönttötalkoot ohi ja saatu vähän enemmän noita pönttöjä tuonne. Mut joo, jatketaan seuraavaksi parissa ja ei muuta kuin ensi kertaan.